Kristiina, sä oot täällä vapaaehtoisena talkootöissä. Mikä sun on saanut tulemaan tänne? No, en mä oikeastaan osaa sanoa, että se on vähän niin kuin se, että pääsee tänne kokeilemaan kaikkea ja sit niin kuin pääsee niin kuin tutustuu ihmisiin ja sit vähän niin kuin myyntiä kokeilee. Joo, täällähän on myöskin semmoinen oma mukava fiilis. Koeks sä sen myöskin niin? Joo. Joo. 2 vuotta sitten sä olit hengailemassa, viime vuonna sä olit töissä ja nyt toista vuotta töissä. Onko sä ehtinyt yhtään tanssimaan? No en mä oikeastaan. Osaat kuitenkin. No ehkä vähän, mutta tosi huonosti. Joo. Äskeisten tyttöjen kanssa juteltiin siitä, että ei ole nuoria poikia täällä tanssimassa. Miten me saataisiin näitä nuoria miehiä tänne? En mä osaa sanoa. Joo, niille pitäisi, meillä koulussa oli sellaisia teinipileitä, konvareita ja siellä tytöt opetti meitä tanssimaan. Mä olen sen vähäisen taidon sieltä hankkinut. Pitäisikö kouluihin palauttaa nämä teinikonvarit? Joo. Jumppatunnillakaan ei kai opetella tansseja, muuta kuin ne vanhain tanssit. No ei ainakaan ala-asteella. Joo. No onko sä monena päivänä vai kaikki 7 päivää täällä töissä? No siis ainakin nämä lauantai ja sunnuntai, eli eilen ja edellispäivänä, niin mä en ollut täällä. Niin Joo. Onko sun kesäloma vai onko sä jossain jo muutenkin töissä? No siis kotona, jos teen jotain töitä, niin sit on siellä. Joo. No mikä sun mielestä täällä Raatalassa on parasta täällä humpparallissa? No että täällä on paljon ihmisiä ja saa tutustuttua ihmisiä ja näkee muita niin kuin ihmisiä. Joo. Mikäs sun musiikkimaku? Onko nämä tanssiorkesterissa soittanut sellaisia kappaleita, joista sä tykkäät? No on tässä osaa, mutta aika monia on niin kuin vieraita. Joo. Näin Raatalan humpparallissa täällä on myöskin näitä talkoolaisia, monta kymmentä töissä.